Tervehdys täältä Raumalta. Nyt on 26. kerta, kun Raumalla järjestetään elokuvafestivaalit nimeltään Blue Sea Film Festival. Nämä festivaalit eivät ole kovin suuret, mutta sitäkin kotoisammat. Elokuvat näytetään elokuvateatteri Iso Hannussa, jossa on 3 salia. Tiesitkö, että Raumalla on oma murteensa ja se kuulostaa tältä? Siniseen mereen elävikuvi vahdata vanhatte ja uusitten kampraattein pareis elokuun doiseks viimsel viikol. Lysti pidetä milloin missäkin salis ja välist trekolim puolellakki. Tehkä hyvi elänkuvi fiirata suvi ol niinkon kotonas. Ymmärsittekö mitä tuossa sanottiin? Minä ymmärsin ainakin suurimman osan, ehkä. Mennään katsomaan, mitä täällä oikein tapahtuu ja keitä tänne on oikein tullut. Se oli väärä ovi. Mennään toisesta ovesta. Seuraavaksi saamme haastatella Hannu-Pekka Björkmania. No niin, Hannu-Pekka, ollaan täällä Raumalla ja festivaaleilla, niin millä mielellä olet tullut tänne? No erittäin hyvällä mielellä. Tää on 4. festivaali nyt tänä kesänä. Et mä en yleensä pääse festivaaleille, koska on töissä tai kuvauksissa. Tai, no se on niin kuin vähän sama asia meikäläisessä, mutta teatterissa tai kuvauksissa. Ja olen ollut 4 festarilla tänä vuonna, siis Ihmisen osan kanssa nimenomaan. Sodankylä, Shanghai, Hanko, nyt Rauma. Okei. Nyt on hienoa päättää tänne Raumalle tämä festivaalikesä. Miten festivaalit ulkomailla ja Suomessa eroavat toisessaan vai eroavatko ne? No täytyy sanoa, että on aikamoinen kattaus tämä, niin kuin, että mua ihan naurattiin ensinnäkin tämä Sodankylä, Shanghai, niin on aikamoinen. Että jos ajatellaan tätä pelkästään luontoa, festivaalin luonnetta, Sodankylän ikään kuin se ei-palkintoja, ei-punaisia mattoja, elokuvan rakastajat, sitten Shanghain joku valtava niin kuin festivaali, jossa elokuvakatalogi on puhelinluettelon paksunen. Ja sitten tämä Rauman niin kuin erityisyys siinä, että tämä on niin kuin lämmin, pienempi festivaali, jossa on kotimaisia tekijöitä, niin kuin arvostetaan jotenkin sillä suurella sydämellä. Sitä on sillä lailla hienoa. Oletko ollut ennen täällä? No mä oon ollut yhden kerran vuonna 2004 väittäisin, kun oli Eläville ja kuolleille elokuva, joka oli mun ensimmäinen niin kuin, iso rooli elokuvassa. Eli siitä on kauan, 20 vuotta lähes. Ja niin. Siinä välissä on monta kertaa kutsuttu, mutta en ole päässyt koskaan. Niin, aivan. Joo, ja nyt kun sitten yhtäkkiä pääsin, niin että tämä onkin tämmöinen tämä. Niin kuin. Ja festivaali on kehittynyt, muuttunut. Ja senkin, että sekin on nasta nähdä, miten festivaali niin kuin etaploituu. Niin, aivan. No miten, onko nyt niin, että seuraavaksi sulla on ohjelmassa, kun tämä Ihmisen osa -elokuva päättyy, niin sä menet juttelemaan yleisön kanssa? Näin on. Ohjaaja Juha Lehtolan kanssa sitten meiltä kysytään vaikeita kysymyksiä yleensä. Niin. Minkälaisia, kun sä oot käynyt monta festivaalia, niin mitä yleensä kysytään elokuvasta? Mikä on semmoinen keskivertokysymys, mitä tulee?
usein kysytään, että miten luo roolihahmon, miten roolihahmo on luotu, miten sitä on, niin kuin, miten siihen menee. Se on semmoinen tyypillinen kysymys. Okei. Okay. Joo, sitten harvoin on mitään yllättäviä. Yleisö saattaa kysyä jonkun todella yllättävän kysymyksen. Ja usein kysytään, että tapahtuiko jotain hauskaa, tapahtuiko jotain niin mokia. Se on kanssa niin, se on varmaan. Kaikki joo haluaa aina kuulla jotain semmoisia yllättäviä käänteitä. Onko joskus sellaista, että nyt ei voi vastata, että menee liian henkilökohtaisesti? On. Välillä joutuu vähän kyllä tunnustamaan, että joutuu panttaamaan välillä. Niin. Että kyllä ihmisen osassakin on tapahtumia, joita mä oon joutunut panttaamaan. Aivan. Mutta sitten kerron Kiinassa. Kun niin ajattelin, kuka ei haittaa, kuka ei tule tänne kertoa. Ei varmaan. Niin se on totta kyllä. Joo, joo. Mut hei, mä toivotan sulle hyvää elokuvapäiviä täällä ja menestystä elämään ja työhön. Kiitoksia. Kiitoksia. Let's go, baby. Yksi nuorena. Iltaa kaikille ja kiitos, että olette täällä näin runsaslukuisina. Terve, kiva kun tuli. Silloin kun Rauman elokuvakerho täytti 25 vuotta, niin päätettiin, että nyt järjestetään kunnon festarit. Ja silloinhan me kutsuttiin vieraaksi heti Peter von Pack ja hän tuli. Okay. Ensimmäisille leffafestareille. Silloinhan meillä oli niinku jo tämmönen ohjelmallinen teema, että merellisiä elokuvia, kun päätettiin, että tämä on Blue Sea Film Festival. No ei sitä kauaa kestä kuule noukkia, joita merellisiä elokuvia niin pelkästään. Niin ne loppu varmaan parissa vuodessa. No sit sitä skaalaa on laajennettu ja nyt on todella monipuolista kaikille katsojalle tarjontaa. Tämä Rauma on tosi mukava paikka. Täällä on kivoja ihmisiä, hyvää ruokaa ja kahvia ja kaikkea muutakin. Ja mikä parasta, hyviä elokuvia. Tapasin tuossa äsken Markku Pölösen. Mennään kysymään häneltä tästä Oma maa -elokuvasta lisää. Mä oon käynyt täällä kerran aikaisemmin. Mä itse muista, miten se olisi voinut olla, mutta että joku veikkaili, että se olisi ollut peräti kuningasjätkän aikoihin, ja siitähän, että Herra Jumala, kaikesta on paljon aikaa. Itse muistin, että olisin käynyt koirakynnen leikkaajan aikoihin, mutta tällä tavalla hämärtyy nuo jutut. Mutta mä tykkään tämmöistä pienistä festivaaleista. Mä oon ollut kaikenlaisilla. Ja näissä on sellainen niin kuin familiaaritunnelma, ja senhän huomaa noista tekijöistäkin. Elokuvamaailma on aika kova, että kun ne pääsee tämmöiseen niin kuin tämmöiseen niin kuin kotoisaan festivaali-ilmapiiriin, niin se huomaa, että kun ne rentoutuu. Niin aivan. Tämä on varmaan niin pieni, että täällä ei tarvitse niin kuin sillä tavalla jännittää ollenkaan. Että ei tarvitse stressata, ja sitten niin kuin järjestäjätkin ymmärtävät sen, että ei pidä pakottaa ihmisiä tietynlaiseen formaattiin, vaan että annetaan ihmisille vapaus keskustella vapaasti yleisönsä kanssa tai keskenään. Kun sana on vapaa, niin siellä kohdataan niin kuin ihmisenä ammatista riippumatta. Tai olet täällä Oma maa -elokuvalla täällä mukana, niin minkälaista palautetta olet saanut? Se on aika hyvin menestynyt teattereissa. Siinä on joku semmoinen yhteinen linja on siinä, että jopa niin, että kun me oltiin Minneapolisissa Mississippi-joen varrella esittämässä tätä ja me oltiin tuottaja Rimpo Salomaan kanssa, siinä tultiin sinne esitystilaan, joka oli 450 paikkaa siellä. Tultiin 20 minuuttia ennen näytöksen alkua ja siellä istui kaksi mummoa siellä. Mä ajattelin, että aika pienen yleisön takia tultiin Suomesta asti tänne. Mutta sitten niinku eräänlainen ihme, niinku varttia vaille, niin alkoi kuulla semmoista tassuttelua ja rollaattorien kitinää. Suomen sukuiset porukat niinku tuli sieltä pitkin käytävää. Ne tuli yhteiskuljetuksella, olivat vähän myöhässä. Okay. Ja ne tuli sinne ja
Naskali. Kukaan niistä ei oikeastaan puhunut suomea kovin hyvin näin, mutta olivat niin kertakaikkisen tiloissaan jotenkin, niin kun, jotenkin tuntui, että ne aisti niin kun, olisiko se niin kun jotakin semmoista niin kun, geeneissä olevaa, mutta ne ei tahtonut päästää meitä pois, että ne oli niin valtava uteliaita. Se oli hieno. Ja kaiken kaikkiaan, niin vaikka elokuva sinänsä ei kuvaa kovin laajasti sitä valtavaa tapahtumien ketjua, mikä silloin toisen maailmansodan jälkeen tapahtui, niin se on niin kuin avannut ihmisten omat albumit ja muistokerrokset. Ja en mä koskaan mistään muusta elokuvasta ole niin kuin saanut niin paljon koskettavia ihmiskontakteja kuin tästä. Että kyllä se on vähän niin kuin muuttanut minun elämää tai ajatuksia suomalaisuudesta kuitenkin. Aivan, että voi sanoa hyvällä syyllä elämää suurempi elokuva. No sillä tavalla voi sanoa ainakin minulle niin kuin henkilökohtaisesti. Mä en ymmärtänyt, että miten tärkeä se on ihmisille. Olisi pitänyt ymmärtää, koska kuitenkin ajatella, mikä on niin kuin tommosten, niin kuin, mikä on niin kuin ensinnäkin nostalgiavoima. Sen mä oon pikkasen tajunnut aina, koska mä oon aina tehnyt siihen perustuen nämä asiat. Mutta että jos 450 000 ihmisellä on sama muisto, ja sitten kun se kertautuu perhetarinana ympäri Suomea, niin mikä voima se on? Se on valtava. Tämä on hienoa, kun pääsit tulemaan tänne. Ja, kiitos. Ja toivotan hyviä elokuvapäiviä. Kiitos paljon. Kiitos. Kiitos. Joo, kiitos taas seurasta. Oli mielenkiintoista osallistua Sinisen meren elokuvajuhlille. Suomessa näitä elokuvafestivaaleja riittää. Jos haluat tutustua elokuviin pintaa syvemmältä, niin suosittelen juuri sinulle käymään erilaisissa elokuvafestivaaleissa. Se rikastuttaa näkemystäsi, kun monesti paikalla on myös elokuvien tekijöitä, jolta voi kysyä lisää näistä elokuvista ja sen tai niiden tekemisestä. Nähdään taas ensi kerralla. Moi moi!